Tässä mulla olisi laskelmat. Tässä olisi vuositasolla ja tässä kuukausitasolla. Ja tässä olisi suunnitelman lainan takaisinmaksuaikatauluksi. No, näyttää varsin realistiselta. Meikäläinen on ollut kauppiaana sen verran kauan, että tuo realismi se tulee ihan tuolta selkäytimestä. Oliko teillä toimitila jo katsottuna? No itse asiassa kyllä oli. Eräs liiketila sopisi juuri tällaisen leipomon ja kahvilan, joka on modernin liitoksi erittäin hyvin. No kuulostaa hyvältä. Saattaisinpa poiketa sellaisessa itsekin. Eli laina, se siis järjestyy. No, täytyy jutella vielä esimiehen kanssa, mutta tuskin tässä mitään ongelmaa on. Hetkinen vaan.